ollut. Niin. Mut kuulitteko se mitä varten Päfä Viton oli myynyt 1 000 000 vähemmän kuin tota noin he oli odottanut. No. He pisti pelin kehityksessä yksin pelin Battle Royale -moodin tota noin edelle. Niin se on heidän näkemys mitä varten. Mä en usko, että vaikka tässä olisi Battle Royale ollut julkaisusta asti, niin ei se olisi sitä niinku, ei se siinä ollut se syy. Tää oli markkinointi silloin kesästä asti jo ihan päin perset. Deckung! Granate kommt! Mä lauta siinä on monta tos piikkilankoja takaa se verkon alla. Ihan hito monta äijä. Hennetti dynal tappaa. Siit oli saanut muuten sen kans. Juu, mä ehdi heittää dynaa, mut en ehti laukasta. Mä nostaa sitä. Pakko se jossi kirvel perkele. Aikin oli vieläkin äijä. Mä tapoin 3 siitä. Mä en tekee tuon ammoboksin tonne noin. Nyt teki tässä, jos olisi piikkilangat niin kuin osittain edes rikki, niin ne kannattaisi nyt korjata kyllä supporttia, mutta ei ne semmoista tee. Ei. Koska se helpottaisi sitä puolustusta niin paljon, että onks täällä edes... Ei, hiakka sekin tuo osittain. Aha, onks tää servu... Ei, kun meillä on vielä alivoima. Miten me voidaan noin ylivoimasistolla? Eikä dyna oo mikään. Ei kai kun ei siellä ollu äijii. No kun mä ajattelin jos ois ollu, kun en mä nähny savulla. Eikö se oli toi heitti savut toi medikki, kun se meni revaamaan tota äijää, mä ampusin se siihen. Sprengladung bereit! Kyllä tankin näköjään yksi saa. Mä tuhosin äsken. Joo, 3 dynaa ja tota, antitankki granu ja sit vielä yksi sinko perään. Mä en huomannut, kun mä päätin. Se helkuttiin Mikkulu 8-0 ja mulla oli vielä. Mä ajattelin, että miten me niinku päästään näin paljon. Tos pääsi selkeä aika hyvin jengi. Mä en saa ketään tossa vielä. Tuli takkaan sitten, sniperi. No, mä koitan edetä tänne. Todennäköisesti huonolla menestyksellä. Joo, nyt tulee jo. Aha, siinä oli siinä, joo. Siellä onkin snipu odottamassa eläs. Juu, ja suoraan edes. No siis snipu ampui mut selkää ensin siihen. Mä olin siinä sun vieressä, se paineli tohitte. No mä ajattelin, että mä en tuu revaa sinne, kun se oli niin näkyvä paikalla. Ai täällä on oma jo melkein lipu. Täällä on taas ihan vitummoinen sumu. Tää on hyvä, nyt se tarvitsis käyttää hyvä. Se on just hyvä, niin ei ne sniput näe tuo, kun on tuo kalliimmin tuolla, ei. No niin, nyt mulla tuli tää vittu FPS-bugi. Mitä helvettiä? Ai, tuliks teillekin? En tiedä, että mä osun ainakaan no, mihinkään. Mulla menee siis yksi kuva 2 sekunnissa, mun liikkuu ruutu. Jaa, ei mulla se ole tankki. Ei mulla ole tehnyt sitä muuta, paitsi siinä kun se... meni siihen karttaosuudelle, kun mä kuolin, niin se tökki ihan helvetisti. Joo, mulla tekee nyt siis tässä pelatestaan toinen kerta, kun mulla tekee tätä. Ei mulla pelata sitä. Se on tankki. Ei se ollut enää tankki vai? Ainakin ääniä.
tuhossa. Kurva. Toinen tankki. Mä ampusin kaksi kertaa siihen, enkä saanut juuri mä sain kerran tota noita magea siihen vissiin. Mä viimeistelin ja keräsin pojot siitä. Ei siinä kannata itse tuhot sitä, mut kun... Ei kannatakaan. Joo, mä oon kanssa huomannut samaa ja se on vituttaa, kun muut tekee sitä koko ajan. Mä oon tässä kaksi kertaa silleen vetänyt se viimeisen kudin. Ei sitä tarvitse, se on niin loppu, ettei se ihan sama mihin sä osut sitä. Joo, sit samaa. kun se näkee, koska se riittää se yks. Sä näet se siitä niinku kaapisesti. Mistä helkutis siinä kallion päällä oli äijää vielä? Mis kallion tää? Mitä se mun takana, niin mun takkaa siinä on kaksi äijää tois oo. Palo edes, jaa sammu. Täältä tuli vielä jonne äijää, kaks kappalet tuli jäi niinku yksi ja se olikin oma se toinen. Tai sit joku sai sen toisen. Niitä oli ihan kiviä lomas. Tuolla spawnipiste siellä. Ei vittu, 93. Voi olla joku piikoni. Sieltä tuli self-slide, kun mä saan 93 siihen. Kato, nyt tuhoutui toi tankki. Toinen tankki mullakin. Jussi tuolta oikealta. Läskin täällä on joku nipu ampuukin jossain. Mahas se viu tankki. Jaha. Mistä se ampuu sut? Sieltä oikealta, sieltä missä on se hämähäkkiverkko rakennamassa kaks äijää. Se on tankki oikealta puolella. En mä näe siellä ketään. Voi, että ne ammuttiin jo. Siis suoraan edes mun mielestä se oli. Tai sit siellä vielä kauempaa tommonen hämähäkkiverkko-homma. Tai se olikin mäksä. Hämähäkkiverkko-mäksä. Niin pateeks. Kiitos. Se kun tuli kaikki dynaat käytetty tossa. Ai hitto, nyt tulee selkää. Joku hoiti se onne. Mä olisin kuollut. Onks Janne papee vai mikä äijä Janne on? Assault. Ei, kun sä assaultia pelata. Tää on sillä pelannut juuri yhtään. Sillähän Janne olisi laakeja sillä vetänä. Ja self-sladeri on assaultti. Joo, niin kuin niin onkin juu, sehän olikin. Mä oon itsekin semmonen, mä muistin. Nää juuri on pelannut assaultia. Ja kävetänyt 2000 tappoa. Tässä on mun ruumiilu äijä. Mä koin jakaa kirveellä sitä ja en saanut. Oi vittu. Joku taas tappas just nyt mä ehdin. Tää oli kiva, kun mä sain pari tankkii siinä matkalla. On kyllä muuten komea ja tehokas boksi toi ihan tuon niinku 10 senttiä kertaa 10 senttiä. Onko se jolla ihan passiivia jäähdytyksellä? No oltiin aika tosta atsei. Viiden parhaan joukossa 4 meidän skuodista. On se jo ihan. Kännykä lyödään, säädetään kaikki silleen ohjatusti. Se on aika helppo. Yksitoista yksi. Mä tein kohta saa puskaa.